Joo, tässä taas. Yhdysvallat väittää ainakin ulkoministeri Blinkenin mukaan, että Kiina harkitsisi aseiden lähettämistä Venäjälle. No, onhan tässä nyt niin kuin moni osapuoli, länsimaat lähettää Ukrainalle aseistusta ja Venäjä on saanut Iranista ja Pohjois-Koreasta kuulemaan aseita, mutta jos Kiina lähtee tähän mukaan, niin okei, se voi ruveta tuntumaan. Vaikka niin kuin mäkin olen tehnyt muutamia juttuja, miten Kiina on nähtävästi nyt melkoisessa ongelmissa ja luultavasti tämän vuosikymmenen aikana sen vaikutusvalta ja koko järjestelmä voi romahtaa, koska siellä on niin paljon vanhuksia ja ei enää nuoria työntekijöitä, puhumattakaan kaikista muista ongelmista. No, tiedähän, että miten tämä juttu pitää paikassa, ehkä ole väärissä kuplissa. Mutta silti, jos Kiina on liittymässä tähän sotaan, sen teollisuus pystyy jonkin verran tuottamaan tavaraa. Se, että miten laadukasta se on, se eri juttu sinänsä. Ja uskaltaako oikeasti tätä tehdä? Niin kuin sanoin, Kiina on vähän ikävässä tilanteessa ja näyttää siltä, että se on menossa ikävää sotkua. Ja pitää, mutta kumminkin pitää muistaa, Kiina on yhden miehen show, Xi Jinpingin. Se on hyvin, se on sen pyramidin, no itse asiassa pitäisi saada joku tolpan huipulla. Se päättää, mitä Kiinassa tapahtuu. Mutta se byrokratio on vanginnut sen tilanteen pahasti. Että se on niin kuin joku sanoi, että se on enemmän valtaa kuin Kalikulalla tai Nerolla tai jollain maolla. Se päättää, mitä Kiinassa tapahtuu, mutta mitään ei tapahdu ilman sen lupaa. Eli tässä on aikamoinen vaarallinen tilanne. Mitä jos se on päättänyt, että hei, meille käy huonosti, tämä näyttää ikävältä. Mitä jos viivytetään tätä Ukrainan sotaa, että länsi joutuu entistä enemmän sotkeutumaan siihen ja muita vastaan, heikennetään länttä tällä tavalla. Tai jotain muuta, joku muu syy sinänsä. Eli jos Kiina on nyt laittamassa teollisen pohjansa niin kuin tuottamaan aseita Venäjälle, niin ollaankin sitten vähän mielenkiintoista tilanteessa. Tässähän oli aiemmin kai tapaus, kun Venäjä päätti, että hei, okei, mä en käytä dollareita ja euroja ostamaan niin kuin öljyä, mä ostan juoneita. Sitten kun se yrittäisi laittaa juoneita takaisin, jos haluaa ostaa, niin Kiina sanoi, ettei ota vastaan. Ainakin tällainen oli yksi tarina. Ja niin kuin siinä näyttää, niin on vähän ongelmissa. Mutta voi olla, että miten tässä käy, jos Venäjä sanoo, että hei, Kiina yrittää liian vähällä selvitä sinänsä näistä kaupoista. Me halutaan öljystämme ja kaasustamme aseita tilalle. Olisiko tämä nyt vaikea kuvitella? Sehän olisikin mielenkiintoinen tilanne tässä vaiheessa. Jos oikeasti Kiina tulisi mukaan tähän sotaan. Sitten länsimaiden pitäisi oikeasti laittaa pakotteita ja muita, niin kuin kansanmurha ja kansalaisten sorto ynnä muita vastaavaa ei ollut tarpeeksi. Mutta nyt joutuisi oikeasti päättämään, mitä tapahtuu. Eikä tässä Suomen Esko Aho niin kuin joutuisi sinänsä, että ehkä sun kannattaisi sijoitukset vetää Kiinasta pois. Ihan oikeasti nyt kannattaisi hemmetisti vetää Kiinasta sijoitukset pois. Itse asiassa kannattaisi väkikin vetää sieltä pois sinänsä, ettei niitä käytettäisi niin kuin hyötyä tai pelimerkkeinä tässä hemmetin poliittisessa pelissä. Venäjältä ei ole jo pyydetty, ettei teitä lähetetä sinne sotaan. Saa nähdä, miten Kiinan kanssa käy. Eli tässä ollaan nyt jonkinlaista, että Yhdysvallat päättää julkistaa tällaisen tilanteen. Onhan niitä, kun ne on ammuttunut niitä vakoilupalloja, sääpalloja, mitä nyt puhumattakaan kaikista muusta. Että nyt on jotain tekeillä siellä Kiinassa sinänsä. Kun Yhdysvallat tällaisen, niin kuin sanoo julkisesti tällaisen asian. Joko se on niin kuin sellainen varoitus Kiinalle, että käy huonosti ja sun menetät kaikki sijoitukset ja muut vastaavasti joudut pakotteiden alle ja ne muuten tuntuu. Vai onko tässä kaikille, niin kuin, että hei, nyt kannattaa Kiinaa varoa, että me olemme taloudelliseen sotkuun menossa. Mutta katsotaan ja nähdään, mitä tapahtuu. Mutta kannattaa alkaa huolestua. Pelkästään siitä syystä, jos tällainen julistus annetaan, se saa osan yrityksistä varomaan, että mitä hemmettiin on tapahtumana, vetäytymään Kiinasta ja muuta vastaavaa. Taloudellinen sotku on kohtalainen joka tapauksessa, vaikkei Kiina osallistuisikaan tähän mitenkään. Mutta jos se osallistuu, no, sitten täytyisi ruveta pakotteita tekemään ja muita vastaavaa. Ja no, siitä tulee sotkusta, puhumattakaan siitä, jos Kiina alkaa suuressa määrin toimittaa aseita ja ammuksia ja muita tarvikkeita Venäjälle, jota se käyttää Ukrainassa. No, sotkua tulee. Tässä kaikki. Jatkoi.